Runkosarjan voiton uusimista tavoitteleva JYP kohtasi 4 pisteen päässä playoff-viivan alapuolella olevan Ässät, jolla on edessä pakkovoitto, mikäli se haluaa pelien vielä lauantain jälkeen jatkuvan. Uransa tähän kauteen päättävä Sinuhe Wallinheimo pelaa viimeisen runkosarjaottelunsa Hippoksella. Jyppiskeottelun avausmaalin toisessa erässä. Kolmatta ottelua on pitkän loukkaantumisen jälkeen pelaava Jyrki Välivaara pääsee tuulettamaan peräti 5 kuukauden tauon jälkeen. Juha-Pekka Hytönen ja Kalle Kajomaa syöttöpisteille. Ässien taival vaikeutuu, kun Mikko Palomäki lentää suihkuun, kun hän taklaa jyppakki Kevin Kanteeta. Hidastuskuvan perusteella tuomariston antama 5 plus 20 minuuttia päähän kohdistuneesta taklauksesta on liian kova tuomio. 5 minuutin YV:nsä hyödyntämättä jättänyt JYP siirtyy 2 maalin johtoon päätöserässä, kun Jani Tuppurainen laukoo Steve Carrian aloitusvuoton jälkeen kiekon ohi SM-olari Kilpeläisen. Enempää osumia Jyväskylässä nähdä, ja niin JYP nousee sarjan kärkeen pisteen erolainen Kalpaa. Ässien kausi päättyy sen sijaan lauantaina. Uransa lopettava JYP-molari Wallinheimo päätti runkosarjan viimeisen kotiutunnonsa komeasti kauden 5. nollapeliin.